nimenomaan siihen mä olin pääsemässä. Mä oon tänään halunnut sua useammin kuin koskaan aikaisemmin. Se on lähellä. Sitten kun mä mietin Suosamin, nämä 15 vuotta noin suunnilleen, mitä mä oon tuntenut, niin no sä tiedät, että mä en oo kovin semmonen henkevä ihminen sen takia formaali, niin mä en sellaiselle linjalle sitten lähteä. Sitten mä rupesin miettimään, että mitä mä sanoisin. Mä rupesin miettimään niitä asioita, mitä meissä on yhteisiä. Ja ensin mä ajattelin, sä oot ollut aina semmonen hyvä urheilija. Mä en ollut koskaan erinomainen urheilija. No mä oon tykännyt aina hyvästä musiikista, sä oot tykännyt aina hirveästä musiikista. Sitten mä mietin sen jälkeen, vielä, mitä muuta. En mä kyllä löytänyt hirveästi yhteistä, me ei se oikeastaan yhtään mitään yhteistä. Ja sen jälkeen Sami onkin naimisissa. Aivan. Onko ihan selvästi lukenut mun ajatuksen yhtään seuraava, mitä mä meinasin sanoa. Sä oot naimisissa lähellä. Onneksi olkoon.